Meillä on monologimarkkinat. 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 Hei! Tervetuloa Helsingin Senaatin torille. Tänään on tarkoitus kysellä helsinkiläisiltä hieman Helsingin kulttuuritarjonnasta. Minkälaista kulttuuritarjontaa haluaisit tänne lisää? No paljonhan täällä kyllä on kaikenlaista, mutta ehkä se mikä puuttuu, niin monologiteatteri. Jos ajatellaan Helsingin kulttuuritarjontaa, niin mitä sinun mielestäsi täältä puuttuu? No, kyllä ensimmäisenä tulee ehdottomasti mieleen teatteritarjonta ja varsinkin monologi. Monologeja, todellako? No, todella, olen suuri monologitaiteen ystävä. Juha Hipin Tippa on muun muassa Juha Hipin Tippa. Tippa! Ei voi olla totta! Vaan myös Henri Räsäsen miehenkuvia. Oikeasti! Henri Räsänenkin vielä, uskomaton! Illan päättää finaalina Kuolio. Ei, tämä on aivan liikaa. Kuoliokin vielä. Kuolio. Onko tämä todellista? Onko tämä todellista? Hyvät katsojat, Valtimon teatterissa lauantaina 8.10. kello 19 monologimarkkinat 2-3 hinnalla.